Soittaja peräsi omavastuisuutta nuorilta toimeentulotukiasioissa, niin ajattelin soittaa, että ajatelkaapas, kun nuori ensimmäisen kerran menee luukulle, kuinka häntä pelottaa mennä nyt ruinaamaan rahaa täysin vieraalta ihmiseltä. Eikä hän edes tiedä, kuinka tulisi menetellä, että oma poikani joutui tämmöiseen tilanteeseen ja sitä ennen hän oli hyvin masentunut. Hän oli vartijakurssilla ja hän oli silloin hyvin ollakseen, kun hän pärjäsi hyvin. Hän oli muuttanut pois kotoa ja oli ensimmäinen tämmöinen oma asunto. Hän täytti Kouvolassa ollessaan 21 vuotta. Mutta sitten hän puolen vuoden päästä masentui, eikä hän sitten niin kuin saanut mistään rahaa. Ja sitten hän meni tuonne toimeentuloluukulle ja hän haki tämän tiliotteen. Ja kun tämä tiliote tuli 6/6, se viimeinen osahan siinä oli sitten tyhjä, että siinä viidellä paperilla oli näitä tuloksia, kuudes oli tyhjä, niin hän viskasi tämän kuudennen pois, kun ajatteli, että ne virkailijat pitää häntä niin kuin petturina, jos hän tuo semmoisen tyhjän paperin sinne. Mutta kun siinä lukee, että 6/6, niin siellä tulikin hyvin tämmöinen kommentti, että kuukauden kuluttuu uudelleen, että koska tämä yksi paperi puuttuu tästä, tämä tyhjä paperi. Niin sitten tyttäreni aviomies lainasi hänelle vuokrarahat, jolloin sitten kuukauden päästä sanottiin, että et sä mitään avustusta tarvi, kun sun isä näköjään avustaa sinua. Ja yli 3 kuukautta häntä jallitettiin niin, että hänellä oli vuokrat rästissä. Ja hän ei tietysti masentuneena sitten jaksanut pitää puolensa, niin hän kuoli sitten silleen, joulun hän jaksoi elää ja just uuden vuoden aaton ja sitten tammikuun alussa kuoli. Viimeiset sanat olivat, että sain just maksettua tuon joulukuun vuokran ja tämä tapahtui 2007. Tämä suruhan ei hellitä koskaan. Sehän säilyy läpi elämän ja nämä tapahtumat. Ja hänellä oli vielä sitten tämmöinen kiijuttu, että häntä kiusattiin koulussa. Ja esimerkiksi näitä silmälasia hän ei korvata. Häntä jo pikku silmälasit armeijaskaan ei pärjännyt, kun hän ei nähnyt mitään, ei nähnyt ampua taululle. Ja no, me haettiin silmälasit, mutta kun nekin olisi maksanut siellä 100 €, ei siihenkään ollut varaa. Sitten virkailijalle soitin, niin tämä virkailija sanoi, sitten kun minä sanoin, että nyt ette tarvitse enää mun poikaa auttaa muuta kuin, että jos arkun rahat laitatte, niin tämä virkailija sitten sanoi täällä, että niinhän myökään tiedetty, että se niin masentunut oli, että se poika, kun ei myö häntä tunnettu, että kun täälläkin käy täällä sosiaalitoimistossa kaikenlaista hiipparia, käy täällä sosiaalitoimistossa tinkaamassa rahaa, niin mistä myö tätäkään tapausta olisi sitten niin kuin osattu sen kummemmin käsitellä. Että tällaisia terveisiä vaan Suomen kansalle ja nuorisolle, että jos olisi vanhempia, jotka pystyy nuorista huolta pitämään, niin olisi hyvä, mutta minä en pystynyt, kun minä itsekin olin sairaana. Että hyvää kevään jatkoa kaikille. Moi. Tämä oli karua kertomaa. Voimia soittajalle.